No niin, hei, tervetuloa Balanssi Veikkolaa. Balanssi Veikkolahan sijaitsee aivan Veikkolan ytimessä keskeisellä paikalla, jonne on helppo poiketa treenaamaan, vaikka olisi vähän vähemmänkin aikaa. Mehän ollaan täällä Balanssi Veikkolassa oltu jo yli 10 vuotta. Ja tänä aikana me ollaan muutettu kerran vähän isompiin tiloihin jo. Ja nyt mä esittelen ne tilat teille. Tosiaan, Balanssi Veikkolahan on erittäin toimiva kuntokeskuskokonaisuus. Täältä meillä löytyy muun muassa nykyaikainen, laaja, monipuolinen kardiolaitevalikoima, jossa on hyvä aloittaa harjoittelu tai tulla tekemään vaan ja pelkästään tehokas kardiotreeni. Ja sitten vielä meidän painopakalliset laitteet, nehän meillä löytyy Balanssi Veikkolasta kaikille lihasryhmille omat, ja ne on sijoitettu lihasryhmittäin väljästi ja mukavasti, jotta niissä on kiva tehdä oma treeni. Ja ne on TechnoGym-laitteita, samat mitkä meillä on kaikissa muissakin balanssiklubeissa. Ja uusien tilojen myötähän me saatiin myös tänne Balanssi Veikkolaan nyt lisää harjoituspaikkoja vapaille painoille. Ja sehän oli semmoinen, mitä asiakkaat meiltä pyysi. Ja nyt me onnistuttiin niissä tosi hyvin. Sen lisäksi me saatiin uusia harjoituspaikkoja, niin me pystyttiin sijoittamaan kaikki laitteet väljemmin, joten täällä on mukava myös treenata niiden painojen kanssa. Ja sitten meiltä löytyy venyttelytila, johon on tuotu erilaisia välineitä. Ja täällä nyt tietenkin pystyy tekemään sitten mukavassa tilassa, johon on tuotu tatamia ja tosissaan näitä välineitä, niin oman lihashuollollisen treenin joko pelkästään ja yksinään, tai sitten ennen treeniä tai treenin jälkeen omat venyttelyt kautta jumpat, mitä on tottunut tekemään. No niin. Siinä oli siis tilat, joten tervetuloa treenaamaan Balanssi Veikkolaa. Tosissaan Balanssi Veikkola löytyy aivan Veikkolan ytimestä. Tänne oli helppo tulla. Sen lisäksi täältä salilta löytyy kaikki tarvittava, mitä sä haluat lihaskuntotreenaamisesta saavuttaa, plus siitä kardiotreenaamisesta tai lihaskunnosta. Ja tämän kaiken lisäksi vielä, niin täältä löydät aivan mahtavat asiakkaat ja hyvän meiningin. Kiitos.